Niin ne ostetaan rostaa hankkiskaupasta. Onko rostaa tarjousta? Ei se oikeesti ole mitään. Ei oo. Kai näytä sen hakun. Niin! Kauan semmonen punainen. Semmonen niin. Ei semmonen. Ja sit se hiukset. Missä se käy? Leikkaakseen joku koira se hiukset. Kattokaa se hakkuu. Kattokaa sitä. Nolis! Siihen paikkaan! Mitä tää on? Mitä vaatteet on? Ei oikeesti. Kavereita! Tää ei oo retrikasipippo, se on liike. Se on vanhaa. Miksi te kiusaatte Kallea? Niin just, ei siinä oo mitään hienoa. Mitä Kalle ois tehnyt teillä? Kaikki. Okei, me antaa perin. No niin häitkää. Voi. Ottikaa se rauhaa. Voi. Sentään. Voi. Kaikki meni. Kirjat oikein on. Miksi jatkatte vielä Kallen kiusaamista? Niin, lopettakaa. Toi on tosi säälittävää. Lähtekää nyt pois. Läippykää. Hei, varmaan me kiusattiin sun. Joo. Anteeksi. No otas pyytää anteeksi. Anteeksi, mä en sitä. Anteeksi. Saatte anteeksi. Anteeksi. Kiusaaminen ei kannata. Älä hyväksy kiusaamista. Jos näet sitä, estä se. Toisen puolustaminen vaatii rohkeutta. Oli todella kurja, että minua kiusattiin, mutta onneksi jotkut puolustivat minua. Kiusaaminen on aina väärin, mutta joskus porukassa tyhmyys tiivistyy. Kivassa koulussa.